Se on moro. Nyt ollaan tämmössä maisemissa. Hiukan tuulee, ei paljon. Ja ollaan tämmösen metsäautotien kääntöpaikalla. Ympäristö on vähän tämän näköistä. Täällä on niitä hakkutöitä tehty. Ja tää on sopiva paikka maistaa tämmöstä Atrian punaista lenkkiä. Ja mä valitsin tämän paikan ihan puhtaasti sen takia, että musta tuntuu, että tää on niinku hyvä paikka maistaa. Tässä sitä on kunnon sinappia, Turun sinappia päälle. No joo. Aivan huippu. Noin. Ei tarvi olla lämmintäkään. Joo, nami nami. €2.19 maksaa ollut osullossa. Joo. No ei vanniska. Geokätkyllä minä täällä on. Nyt on ruokataukoja. Voidaan tuosta lenkkiä vähän poskea. Kohta lähdetään. Tuolla on metsäsukset jo valmiina, niin lähdetään talsimaan jonnekin tuonne päin. Katsotaan mitä löytyy. Huippukeli. Aurinko näyttäytyy aina tuolta välistä ja ei sada ja sopivan lämmin. Evästauko. Nyt ollaan tämmöisessä maisemissa. Jeepulis. Kunnon ura. Ja Atrian punaista lenkkiä rupesin maistamaan. Ja Turun sinappia, mitäs muut. Parasta mahdollista evästä. Tästä lähdetään aatolle kohta. Kyllä, nami nami. 1 elukan jäljet näin. Otin kuvaan, niin saatte työ sanoo, mikä elukka. Minä en tiedä. Vitsi, että on hyvää. Joo. Tää on tullut juomista vaan. Palataan.